Seppo Ainamon Munkkiniemen yhteiskoulussa. Asun nyt täällä Zimbabwessa, Sivarasekon kaupunginosassa Hararen ulkopuolella ja katson 400 orpolapsen perään. Koska ei ollut tarkoitus ketään heistä Suomeen tuoda, mielestäni apu täytyy antaa heidän omassa elinympäristössään. Olen kovin kiitollinen Munkkiniemen senioriyhdistykselle siitä, että olette minut tähän kunniakkaaseen vuoden munkkalaisen virkaan valinneet. And now go back. And then Seppa is my father and he looks after me and my friends. okay, well done. Okay, nyt. Ja parhaat terveiset vielä sinne Munkkiniemeen. Pidän Suomen lippua korkealla. Nyt.